Onnellisuus. Harva meistä voi kiistää sen tärkeyttä, sillä siihen inhimillinen elämä lopulta tähtää. Me täällä Uudessa Kaupungissa olemme onnellisuuden eksperttejä. Osaamme nauttia elämästä, sen pienistä ja suurista iloista. Vielä tähän päivään mennessä kukaan ei ole keksinyt yhtä ja ainoa reseptiä onnellisuuden saavuttamiseksi. Meillä on kuitenkin melko hyvä näkemys asiasta, väitetään. Positiivinen elämänasenne, kyky ottaa hetkestä ilo irti. Peruskivenä lannistumaton yritteliäisyys ja vahva usko omaan tekemiseen, vahva usko tulevaisuuteen. Suuret menestystarinat eivät synny sattumalta. Jo kuningas Kustaa II Adolf uskoi tekemiseemme, kun allekirjoitti Uuden Kaupungin perustuskirjan 19. huhtikuuta 1617. Euroopan historiaan meidät kuitenkin kirjoitettiin, kun Venäjä ja Ruotsi solmivat Nystadin rauhan. Suuri Pohjansota ja isoviha saivat loppunsa Uuden Kaupungin torilla vuonna 1721. Nykyään torimme on palkittu kaupunkielämän keskus. Hauki on Uuden Kaupungin vaakunaeläin. Meressä hauki on virtaviivainen, nopeasti kiihtyvä peto. Merten urheiluauto. 60. leveyspiiri autoverotuksen luvatussa maassa ei kuulosta maailman otollisimmalta paikalta avoautoille. Niin tai näin, meillä on maailman johtavaa ammattitaitoa autojen, erityisesti avomallisten valmistamisessa. Haukien tapaan virtaviivaisesti muotoilut autot rullaavat ulos autotehtaalta. Niitä valmistuu päivässä keskimäärin 70 kappaletta, eikä ainoastaan mustina. Pidämme merestä. Se ei ole täällä ainoastaan autojen kuljetusta varten. Selkämeren kansallispuistoon pääsee yhteysaluksella onkiretkelle paikoille, joista jo satoja vuosia sitten kalastajat saivat toimeentulonsa. Ei liene liioiteltua sanoa, että meillä on maailman kaunein saaristo. Koska luonto ja sen läheisyys on meille niin tärkeää, haluamme myös suojella luontoa. Haluamme pysäyttää ilmaston lämpenemisen. Siksi olemme yhdessä 9 muun kunnan kanssa lupautuneet toimimaan pienoislaboratoriona hiilidioksidipäästöjen vähentämiseksi. On parempi tehdä asialle jotain kuin vain ihmetellä, sillä suuret saavutukset alkavat pienistä teoista. Emme halua tänne ikitalvea. Alkava kesäilta pakkahuoneella, tai jos olet nuori, kenties Myllymäellä. Siitä ei tunnelma paljoa parane. Paitsi ehkä paikallisilla kesäfestivaaleilla kavereiden kanssa. Valinnanvaraa niissä riittää. Kukkamessuista aina Krusel-viikkoon ja Karjurokkiin. Jos festivaalien vilske alkaa ahdistaa, voit aina vetäytyä maaseudun rauhaan. Uudessa Kaupungissa riittää keskimäärin 3,2 hehtaaria maata asukasta kohden. Vaikka asuu kaupungissa, hieman yli 4 jalkapallokentän verran omaa rauhaa niin halutessaan on sellainen mahdollisuus paeta arjen stressiä, jota monet suuremmat kaupungit eivät tarjoa. Ja niin, on meillä ihan tavallinenkin jalkapallokenttä, ja urheiluhalli, ja golfkenttä, ja uimahalli. Täällä on mahdollista harrastaa jopa hiihtoa, aivan kaupungin keskustan tuntumassa sille tarkoitetussa hallissa. Eivätkä harrastusmahdollisuudet vielä siihen pääty. Lastenkin on hyvä kasvaa virkkeellisessä ympäristössä. Uudessa Kaupungissa kaikki on helppoa. Idyllinen puukeskusta, jossa kaikki on lähellä. Se, mikä pääkaupungissa vie puoli päivää, on täällä mahdollista hoitaa parissa tunnissa. Kun asuminen on edullista, jää pelivaraa vielä nauttia siitä tärkeimmästä, eli elämisestä. Arjesta on turha tehdä vaikeampaa kuin on pakko. Täällä sinusta pidetään huolta. Uudessa Kaupungissa yhdistyy ainutlaatuisella tavalla kaupungin edut ja pikkupaikkakunnan välittäminen. Vaikka varsinaissuomalainen luonne saattaa aluksi tuntua jurolta, kuoriutuu pienen sulattelun jälkeen meistäkin lopulta lämpimiä, avoimia ja rakastavia ihmisiä. Juuri täällä, Pohjanlahden rannalla, Sokkeloisen saariston hellässä huomassa, lepää kaupunkimme jo vuosisatainen idyli. Pitkät perinteet, silti palava polte uudistua. Kauniit kesäpäivät ja talven rauha. Meren loiskivat aallot sekä aidot ihmiset. Niistä on Uusi Kaupunki tehty.